Aluksi terveiset Pirkanmaalta ja onnittelut THL:lle RAIN 20-vuotisesta taipaleesta. Minä olen Riitta Sernola, Pirkanmaan kuntien yhteisesti palkkaama Pirkanmaan RAI-koordinaattori. Puheenvuoron olen rakentanut THL:n RAIN käyttöönottomallin mallia soveltamalla. Tämä malli soveltuu hyvin siinä vaiheessa, kun aloitetaan RAI-arvioinnit, mutta myös niin kuin meillä, kun organisoidutaan uudelleen. Tämä malli löytyy THL:n sivulta, josta on linkki Innokylään. Ja kuten kuvassa näkyy, se muodostuu organisoitumisesta, orientoitumisesta, RAI-osaamisen varmistamisesta, RAI-arviointi ja arviointitiedon käytöstä sekä RAI-vertailutiedon käytöstä. Katsotaan ensin vähän Pirkanmaan karttaa. Eli suurena keskuksena meillä on Tampere ja Tampereen ympärillä kehyskuntina Nokia, Ylöjärvi, Kangasala, Pirkkala ja Lempäälä. Näiden mainittujen kuntien lisäksi myös Sastamala, Punkalaidun ja Hämeenkyrö ovat käyttäneet RAI-välinettä eri mittaisia aikoja. Kaikissa dioissa näkyy alhaalla meidän RAI-verkoston laatima visio. Tehdään yhdessä Pirkanmaasta Suomen paras raita hyödyntävä maakunta. Tätä kohti on mielenkiintoista luotsata pirkanmaalaisia ikäihmisten palveluntuottajia. Ihan IETO-kärkihanke Pirkanmaalla oli ikäneuvo. Siinä aikana kehitettiin alueellinen asiakasohjauksen toimintamalli. Hankkeen loppuvaiheilla kuntien edustajat halusivat vapaaehtoisuuteen perustuen jatkaa yhteistyötä RAIn parissa, ja näin muodostui Pirkanmaan RAI-verkosto. Ikäneuvohankkeen aikana huomattiin vertaiskehittämisen tarve ja hyödyllisyys. RAI-verkostoon tulivat mukaan myös edustajat niistä kunnista, jotka eivät osallistuneet ikäneuvohankkeeseen. Ensimmäinen RAI-verkoston kokous oli lokakuussa 2018. Tahtotila kirkastui yhtenäisestä RAIn käytöstä. Haluttiin yhdenmukaistaa RAI-toimintamallit, roolit, välineet ja koulutuspolut. Pirkanmaan yhteistyöhanke kasvoi 2-vuotiseksi projektiksi ja projektille palkattiin RAI-koordinaattori. RAI-verkosto toimii edelleen. Nykyisin se on nimeltään RAI-projektiryhmä. Projektiryhmään kuuluu Pirkanmaan kunnista tai yhteistoiminta-alueelta RAI-vastuuhenkilö, yleisimmin vanhustyöjohtaja, kotihoitopäällikkö tai palvelupäällikkö. On tärkeää, että tässä ryhmässä on sellainen henkilö, joka pystyy tekemään päätöksiä. Tällä hetkellä Pirkanmaalla toimii myös RAI-ohjausryhmä ja 4 erilaista työryhmää, jotka on moniammatillisia ja niissä on edustus kaikista kunnista tai yhteistoiminta-alueelta. Koko vuosi 2019 meni alueellisen RAIn käyttöönoton valmisteluun. Vuoden aikana järjestettiin useita työpajoja, kokouksia ja koulutuksia yhteisen ymmärryksen saavuttamiseksi. Uudet RAI-kunnat lisäsivät osaamista ja ymmärrystä. Mielenkiinto RAIn käyttöönottoon ja oman toiminnan tarkasteluun heräsi. Tapahtui vertaiskehittämistä ihan huomaamatta. RAI-verkosto työskenteli taustojen saamiseksi yhdenvertaisiksi ja yhdenmukaisiksi. Syksyllä 2019 tämä työ saatiin valmiiksi ja voitiin pyytää RAISOFTilta väestöpohjaan perustuvat tarjoukset ohjelmistosta organisaatiokohtaisesti. Pirkanmaan yhteinen RAI-tietokanta edellytti organisaatiopuun yhdenmukaistamista, RAI-roolien ja käyttöoikeuksien yhdenmukaistamista, käyttäjätunnusten ja salasanojen yhdenmukaistamista sekä samojen RAI-välineiden käyttöönottoa. Ja tietysti samanaikaista siirtymistä näiden välineiden käyttöön. RAI-organisaatiopuu rakennettiin Pirkanmaalla 6-portaiseksi. Ylimpänä koko organisaatio, sitten kunta- tai yhteistoiminta-alue, sitten RAI-väline, jonka alla julkinen ja yksityinen. Sitten tulee kotihoidon yksikkö tai palvelutalo, joiden alle vielä muodostuvat tiimit tai pienet ryhmäkodit.
Rakenne on selkeä ja se on toiminut hyvin. Myös käyttöoikeuksien myöntämisen kannalta RAI-organisaatiopuu on selkeä. RAI-roolien ja käyttöoikeuksien yhdenmukaistamista tehdään edelleen. Kuntien ikäihmisten palveluiden henkilökuntarakenne vaihtelee yllättävän paljon ja työn kuvissa on eroavaisuutta. Esimerkiksi uusien RAI-käyttäjien perustaminen ohjelmistoon on vaihdellut lähiesimiehen, vastaavan sairaanhoitajan, tiiminvetäjän, toimistosihteerin tai palvelupäällikön välillä kunnasta riippuen. Joissain kunnissa käyttöoikeuksia myöntää yksi henkilö ja joissain kunnissa huomattavasti useampi. IRAI-HC-arvioinnit otettiin käyttöön kahdessa erässä. Tammikuussa 2020 aloittivat ne uudet RAI-kunnat ja huhtikuussa 9. päivä huhtikuuta päästiin luopumaan vanhasta RAI-HC-välineestä ja aloitettiin IRAI-HC-arvioinnit. RAI Oulu Screener oli käytössä 4 Pirkanmaan kunnassa aiemmin, mutta siitä päätettiin luopua tässä kohtaa. Asiakasohjauksen käyttöön kehitettiin oma osittaisarviointi Pirkanmaa ja siihen liittyvä toimintakyvyn arviointiraportti. Myös asiakasohjauksen paikkaa RAI-organisaatiopuussa mietittiin tarkasti. MNA:n osalta voisin mainita, että se on nyt pakotettuna Pirkanmaan kaikissa kotihoidoissa tehtäväksi heti kokonaisarvioinnin sulkemisen jälkeen. Yhdessä oppien RAI-osaajaksi on kulkenut teemana rinnalla koko matkan. Syksyllä 19 RAISOFTilta hankittiin koulutusta RAI-verkostolle, esimiehille, laaturyhmälle ja kaikkiin uusiin RAI-kuntiin. RAI-avainosaajakoulutuksia on hankittu yhteishankinnalla jo aiemminkin. Koulutusten tarve ei päättynyt yhteisen RAI-ohjelman hankintaan. Laadukkaat ja luotettavat RAI-arvioinnit ovat asiakkaiden, työntekijöiden, esimiesten ja THL:n kannalta tärkeitä. Hankkeen tavoitteenakin oleva yhdenmukainen RAIn käyttö ja hyödyntäminen vaatii jatkuvaa uuden omaksumista myös vanhoille RAI-käyttäjäorganisaatioille. Koulutukset ja kokoukset toimivat tämän yhteisen ymmärryksen rakentajana. Uusien RAI-käyttäjien oppimispolku kirjattiin ja hyväksyttiin RAI-verkostossa. RAISOFT.net-verkkokurssien ja koulutusympäristön hankinta koko Pirkanmaalle on helpottanut etenkin pienten organisaatioiden uusien RAI-käyttäjien kouluttamista. THL RAI-asiantuntijat vierailivat Tampereella tammikuussa 2020. Siinä koulutuksessa syntyi yhteinen ymmärrys arviointien hyödyntämiseen vertailukehittämisen näkökulmasta. Uuden työntekijän RAI-arvioinnin opettelu ja tekemiseen kirjattiin seuraavanlainen oppimispolku. Uudelle työntekijälle avataan ohjelmiston käyttäjätunnukset lukuoikeudella omaan yksikköön suoraan. Hän suorittaa IRAI-HC-verkkokurssit RAISOFTnet-ohjelmistossa, tulostaa todistuksen esimiehelleen ja sitten osallistuu harjoitusarviointien tekemiseen koulutustietokannassa. Ensimmäinen oikea arviointi tehdään kokeneemman työntekijän ohjauksessa. Koska IRAI-HC on ollut uusi arviointiväline meille kaikille kotihoidossa toimiville, niin edellytimme Pirkanmaalla, että myös vanhat, osaavat käyttäjät suorittavat verkkokurssit. Pirkanmaan uusilla RAI-käyttäjäorganisaatioilla oli mahdollisuus aloittaa ensimmäisenä koko Suomessa IRAI-HC-arviointien tekeminen. Ja keväällä sitten me vanhat käyttäjät tulimme perässä. Vanha RAI-HC-väline poistettiin kokonaan ohjelmistosta. Ongelmia tuli ainoastaan vain uloskirjausten kanssa, koska vanhalla RAI-välineellä tehdyt arvioinnit piti uloskirjata arvioinnilla uloskirjaus, vaikka arviointia ei ole tehty. Mutta tästäkin selvittiin tiedottamisella. Kaikkien asiakkaiden ensimmäinen arviointi uudella välineellä oli säännöllisen palvelun tai hoitojakson aloitusarviointi.
Saa nähdä, miten palauteraporteista, kun ne valmistuu, onko hoitojaksot pystytty huomioimaan jatkumona vanhasta RAI-HC:stä. Kotihoidon asiakkaan RAI-arviointiprosessia on pyritty yhtenäistämään kaikilta osin. MNA-arvioinnin tekemisestä jo mainitsinkin. Sitten on laadittu yhteinen runko asiakastiedotteesta Pirkanmaalla. Ja tiimien RAI-avainosaajien tehtävien sisältöä on yhtenäistetty. Arviointien luotettavuuden varmistamiseksi ei ohjelmistossa ole vielä ristiriitahälytyksiä, mutta tämä tehtävä on ohjeistettu tiimin RAI-avainosaajille. Myös RAI-käsikirjan käyttöä arvioinnin teon yhteydessä ei voi koskaan korostaa liikaa. Mittaritulosten tarkastelu ja niiden ymmärtäminen tuo luotettavuutta uusienkin organisaatioiden arviointeihin. IRAI-HC-arvioinnin sisältö muuttui etenkin arkisuoriutumisen perus- ja välinetoimintojen osalta. Mielenkiintoinen haaste hoitajille on tehdä oletuksia. Nimittäin välinetoimintojen osalta arvioidaan asiakkaan suoriutumista ja oletettua suorituskykyä. Tästä on koulutuksissa tullut mielenkiintoisia keskusteluja ja tulkintoja. Jos suoriutuminen esimerkiksi lääkityksestä huolehtimisessa poikkeaa paljonkin oletetusta suorituskyvystä, niin herää ajatus, tehdäänkö liikaa puolesta ja onko omatoimisuuden tukeminen unohtunut. Myös vahvat roolit pariskuntien kohdalla antavat aihetta pohtia oletettua suorituskykyä. Vastausvaihtoehtoja on tullut lisää useisiin RAI-arvioinnin kysymyksiin. Tämä on osaltaan vaikuttanut mittarien muodostukseen. Paljon on keskusteltu muun muassa MAPLE-5-mittarin muodostumisesta. IRAI-HC:n mittarit ovat monipuolistuneet. On tullut laajennettu kognitiomittari CPS-2, haastavan käyttäytymisen mittari APS, itsearvioidun mielialan mittari DRSSR ja AUDIT-C, vain muutamia mainitakseni. Osittaisarviointia olemme Pirkanmaalla kehittäneet asiakasohjaajien käyttöön. Uusi osittaisarviointi Pirkanmaa on IRAI-HC:n pohjalta räätälöity arviointi Pirkanmaan asiakasohjaajille. Se on otettu käyttöön kaikissa Pirkanmaan kuntien asiakasohjauksissa kotihoidon, omaishoidon tuen ja asumispalveluiden palvelutarpeen arvioinnin yhteyteen. Käyttö laajenee arviointia kuntoutusosastoille, joissa mietitään potilaan jatkohoitoa. Pirkanmaalla on sovittu, että SAS-käsittelyyn tulevasta asiakkaasta pitää olla alle 2 kuukautta vanha RAI-kokonaisarviointi. Jos kotihoidon asiakas on sairaalassa, niin hänelle tehdään osittaisarviointi SAS-käsittelyä varten. IRAI-HC-välineestä muodostuu Pirkanmaalla 23 mittaritulosta. Näistä mittareista valikoitui osittaisarviointiin 11. Pirkanmaan kuntien palveluiden myöntämisen perusteet, vielä kotoisemmin kriteerit, ovat työn alla, mutta ainakin ADLH, IADLCH, CPS, MAPLE-5 ja 7 muuta mittaria ovat mukana. IADLCH on uusi mittari ja se muodostuu juuri arkisuoriutumisen välinetoimintojen oletetusta suorituskyvystä. Kotihoidon henkilökunnan ohjeistaminen IRAI-HC-tulosten hyödyntämiseen on suuri haaste. Pirkanmaalla valmistellaan selkeitä ohjeita hoito- ja palvelusuunnitelman laatimiseen ja päivittämiseen sekä väliarvioinnin kirjaamiseen ja yleisesti RAI-tiedon hyödyntämiseen asiakkaan hoidon suunnittelussa ja toteutuksessa. Uutena mittarina NHG:n riskimittari on otettu Pirkanmaalla käyttöön IRAI-HC-mittarivalikoimaan.
NHG-riskimittari määrittää asiakkaalle ympärivuorokautisen hoidon tarpeen riskiluvun eri muuttujien suhteessa. Mittarin tulkintaa ja hyödyntämistä opetellaan vielä yhdessä. Palveluihin ohjautumisen kriteerit ovat joka kunnassa Pirkanmaalla omien lautakuntien vahvistamat. Työryhmät työskentelevät tällä hetkellä kriteerien testauksen ja määrittelemisen parissa kotihoidon, omaishoidon tuen ja asumispalveluiden osalta. THL:n EasyRider-vertailutietoa on seurattu jo muutaman vuoden ajan Pirkanmaan ikäneuvossa ja RAI-verkostossa. Tässä viime kevään vertailutaulukossa on MAPLE 5-mittarin prosentuaalinen vertailu Pirkanmaan vanhojen RAI-kuntien osalta. Taulukossa ei näy asiakasmääriä ihan tarkoituksella, ainoastaan prosentit asiakkaiden jakautumisesta eri palvelutarveluokkiin. Tämä selkeä havainnollinen näkymä virittää monenlaista keskustelua ja pohjaa vertaiskehittämiselle. Pirkanmaan RAI-projektiryhmä on yhdessä laatinut ensimmäiset koko Pirkanmaata koskevat RAI-tavoitteet. Ensimmäisenä on, että kaikki säännöllisen kotihoidon asiakkaat ovat RAI-arvioinnin piirissä. Toisena tavoitteena on, että asiakkaan ilmaisemat hoidon ja palvelun tavoitteet on kirjattu. Ja kolmas tavoite on osallisuus, eli että asiakas on osallistunut omaan arviointiin. Kahta viimeksi mainittua seurataan niiden asiakkaiden osalta, joilla CPS on alle 5. Näiden laatutavoitteiden saavuttamista seurataan RAI-projektiryhmän kokouksissa kuukausittain. Näin Pirkanmaalla luotsataan iRAI-HC:n ja muidenkin RAI-välineiden alueellista käyttöönottoa ja käyttöä kohti yhdessä sovittuja tavoitteita.